Vireturva on uudistunut. Olemme ensimmäisenä Suomessa ottaneet käyttöön uuden tavan tehdä urakkatarjouksia. Perinteinen tapa tehdä näitä tarjouksia on ollut se, asiakkaalle on tarjottu jotain, 10 000 euroa. Asiakas on joutunut maksamaan 10 000 euroa, vaikka työtä tai materiaalia olisi kulunut paljon vähemmän. Meidän uuden ajattelumallin mukaan me ollaan tästä välijäävästä osasta valmiita hyvittämään asiakkaalle 80% takaisin. Esimerkiksi huoneistoremontti 10 000 euroa, työpalkat siitä 5 000 euroa, materiaalit 2 000 euroa, joten väliin jää 3 000 euroa ylimääräistä. Tästä rahasta me olemme valmiita hyvittämään asiakkaalle 80% takaisin, eli 2 400 euroa. Tällöin koko remontin hinnaksi tulee ainoastaan 7 600 euroa, ja tietenkin siitä voi vielä vähentää kotitalousvähennyksen. Ja me halutaan tehdä tämä sen takia, että me oltaisiin reilumpia asiakkaitamme kohtaan, ja entä voitaisiin palvella asiakkaita entistä paremmin.